Keskusrikospoliisi tutkii parhaillaan maaliskuussa netistä kadonnutta sijoitusklubi Wincapitaa. Tätä tapausta epäillään Suomen historian suurimmaksi taloushuijaukseksi. 10 000 suomalaista on sijoittanut varojaan klubiin, jonka piti tuottaa jäsenilleen muhkeat voitot valuuttakaupalla. Toisin kuitenkin kävi. Suurin poliisin tietoon tullut yksittäinen menetetty sijoitus on peräti 500 000 euroa. Wincapitan toiminta oli kuitenkin tuottoisaa pienelle ydinjoukolle, johon kuuluvista 50 asuu Haimaan auringossa. 100 000 euroa panostuksiin. Tässä on meneillään WinClubin värväystilaisuus viime kesältä. Klubin avainhenkilö esittelee toimintaa mahdollisille uusille sijoittajille. 300% 6 kuukaudelle. Tarkoittaa tuosta semmoista 300 000 euron tuottoa. Tällaista videota ei ole aiemmin näytetty julkisuudessa. Värvättäville kerrotaan, että tuottoisan toiminnan takana on suomalainen Nero, joka siirtyi valuuttakurssien ennustamisen pariin tienattuaan ensin huimasti urheiluvedon lyönnissä. Tässä klubin salaisuus, FX Trader Signals tietokoneohjelma, joka muistuttaa epäilyttävästi myös MP3-soitinta. Tuhannet lähtivät mukaan, vaikka firmaan ei ollut edes puhelinnumeroa. Värväystä tehtiin eri puolilla Suomea ja jäseniä on ollut myös Ruotsissa. Kuopio näyttää olleen Wincapitan suomalainen pääkaupunki. Paikallinen sijoitusalan konkari on ihmetellyt savolaisten klubi-innostusta jo syksystä lähtien. Tunnen hyvin monia näitä yrittäjiä, jotka ovat mukaan lähteneet. Ja he ovat olleet omassa työssään kiireisiä, ovat yrittäneet omalla alallaan tehdä rahaa ja menestyneet siinä, mutta välttämättä sitä kuin finanssiosaamista ja finanssimarkkinoiden tuntemusta ei sitten kenties ole ollut. Wincapitan savolaisjäsenten joukossa on muun muassa siivousalan, kuntosali- ja rakennusalan sekä maatalousyrittäjiä. Tavoitimme Tukun kuopiolaisia klubilaisia, joista osa on myös värvännyt eli sponsoroinut muita mukaan. Kukaan ei suostunut kameran eteen. Tämmöisiä soitteja minulle ei tarvitse esittää. Joo, eli sä et ollut millään tavalla mukana tässä Wincapitan toiminnassa. Okei, no minkä takia? Ootko saanut voittoja sieltä? Oo. Kuinka paljon? No enpä sen kellekään kuulu. Onko se paljon värvännyt sinne ihmisiä? Mä oon tässä nyt kaupan kanssa, sori. Okei, no mä soitan sulle hetken päästä. Esimerkiksi Kuopion ravintolaelämässä jäsenten kuultiin viime vuonna kehuskelleen sijoituksillaan, mutta nyt omaa osuutta toiminnassa vähätellään. Lukuisat jäsenet kertovat meille samaa tarinaa. Sijoitin pienen summan, mutta olen ottanut omani pois. Mitään voittoja en ole saanut. Lyhyt kävelykierros Kuopion torilla osoittaa, että Wincapita on ollut puheenaiheena monessa kahvipöydässä. On kuulija, on ystäviä, jotka on laittanutkin siihen. Kerro vähän, minkälaisia summia he on laittanut sinne? No tämä sanoo 3 000 laittaneensa. Miten sille rahalle on käynyt? En ole nyt tiennyt, mutta tässä aiemmin oli, kun hän kehuu, miten hirveän hyvän koron hän saapi ja kaikki, miten hyvin on. Sinäkin ota. Minä olen vielä osuuspankin kuitenkin. Täällä Niiralan Montussa pelataan SM-liigakiekkoa. Wincapita on tullut tutuksi myös Kalpan toimitusjohtajalle. Viime syksynä on muutamaan otteeseen Kalpa Hockey Oy:tä lähestytty kysymyksillä, että onko kiinnostusta ja haluaisiko Kalpa Hockey lähteä tähän mukaan. Mutta me ollaan järjestelmällisesti kieltäydytty, että se ei kuulu meidän strategiaan ja me keskitytään meidän ydintoimintaan. Urheilupiireissä sijoitusklubi kuitenkin levisi. Samoin se sai suosiota helluntaiseurakuntalaisten ja lestadiolaisten keskuudessa. Pohjanmaalla toimintaa oli muun muassa Kokkolassa. Jos käy ilmi, että seurakunnan piirissä on ollut värväreitä, jotka ovat hankkineet tähän todenteolla väkeä mukaan, niin minkälaisia ajatuksia herää? No yllättävä tilanne tietenkin, mutta kaikki ovat varmaan tehneet sen omana yksilöihmisenänsä, että seurakunta tähän ei ole millään tavalla ottanut osaa eikä tiedä näistä asioista mitään. Tätä WinClubin sijoitustoimintaa on mainostettu myös aika eettisesti arveluttavin keinoin, liitetty siihen hengelliset asiat ja Jumala. Miltä tällainen tuntuu? Minusta se tuntuu kyllä pahalta, että Jumala otetaan mukaan tämmöiseen toimintaan, että itse kukin jos kokee sydämessänsä mihinkä sijoittaa, mutta että
niihin oikein mustaa valkoiselle liitetään Jumala, niin se on minusta kyseenalaista toimintaa kyllä. Helsinkiläinen mies sijoitti reilun summan klubiin. Rahat olisi saanut juhannuksena pois. Nyt hän harkitsee rikosilmoitusta. Lähdin mukaan, kun kaveri esitteli kovia tuottoja. Laitoin rahaa 2 otteeseen, yhteensä 32 000 euroa. Sijoittajat ovat kertoneet ison kasan erilaisia selityksiä klubin katoamisesta. He puhuvat nettisivujen päivittämisestä tai siitä, että salamyhkäisyys vain kuuluu Wincapitan toimintatapoihin. Rikosilmoituksia on tähän mennessä tehty 40. Suurin tutkintapyyntöön ilmoitettu menetetty summa on lähes 500 000 euroa. Keskusrikospoliisissa tutkijoiden puhelin soi jatkuvasti. Nyt kun asiaan on tartuttu, niin se sitten selvitetään. On lähdetty liikkeelle ja hyvin määrätietoisesti. Klubi on ollut viranomaisten tiedossa jo syksystä lähtien. Joulukuussa 45 minuuttia kertoi klubin johtajaksi nimetyn suomalaismiehen talousrikostaustasta. Myös toisen avainhenkilön menneisyydestä löytyy rikoksia. Tuomio lasten seksuaalisista hyväksikäytöistä vuonna 2005. Wincapitan toiseksi kotimaaksi voi kutsua Thaimaata. Pattayalla asuu 40-50 klubin ydinjoukkoon kuuluvaa jäsentä. Joukkiolla on aika ajoin yhteistä toimintaa. Esimerkiksi viime jouluna he söivät yhteisen jouluaterian. Juuri tänään klubilaisten oli määrä kokoontua yhteen käsittelemään klubin tilannetta. Tällä tavalla markkinoituun Wincapitaan lähti mukaan keskusrikospoliisin mukaan noin 10 000 ihmistä. Asiantuntijaa jutun laajuus ei yllätä. Sähköposti, internet, sähköinen asiointi, jonka myös huijarit ovat hyvinkin ahkerasti ottaneet käyttöön, mahdollistaa suuren ihmisjoukon tavoittamisen erittäin halvalla. Ovatko suomalaiset sinisilmäisiä? Ehkä ei sen sinisilmäisempiä kuin muutkaan, jos seuraa keskustelupalstoja, internettiä. Tämän tyyppisiä pontsihuijauksia on ollut vuosikymmeniä ja tulee olemaan. Plus sitten nämä niin sanotusti isot pojat on pitänyt Hannun kanssa erikseen palaveria ja kysyneet ihan suoraan, että jos he laittavat rahansa tähän, niin pystyykö luottamaan niin kuin 5 vuoden jaksolla, että tämä homma toimii. Ja Hannu oli sanonut, että sitä pystyy.